Ja tervetuloa yökyläspessuun. Ja tää on siis 60 tilan spessu. Kiitos Jensikala. Ja muistatteko, että mä tein sen kysynnän, että haluatteko te yökyläspessun vai älä naura haasteen, niin enemmistö äänesti sitä, mutta sitä yökyläspessua, niin nyt tulee yökyläspessu. Mä näytän nyt millaiset yövaatteet mulla on. Ja tää on 60 tilan spessu. Mulla on siis tällaiset perus yöhousut ja tämmönen chupa-paita. Joo, sit Ennillä on siis vähän tommoset päivävaatteet, mutta se näyttää näin. Mutta mä käytän näitä aina yöpukuna, koska tää on kiva yövaatteet. Okei, sitten mä näytän meidän pitovaatteet. Mulla on siis nyt, kun mun puhelin tippuu koko ajan, mä oon kuvattu tää 2 kertaa uudestaan. 3 kertaa. Niin, koska tää tippuu koko ajan mun sängystä ja sit se loppuu se video, niin mulla on tällainen heppatyyny, jota mä nyt käytän. Ja se on tässä silleen, että se ei voi tippua. Ja sit mulla on tämmönen Frozen peitto. Ja Ennillä on siis mun oma. Tää on siis meillä. Ja sit Ennillä on tämmönen mun lempparipeitto. Ja joo. Ja nyt on aika siirtää meidän pehmolelut tänne meidän sänkyyn. Tässä on sit mun pikkuinen sänky, koska mun pikkuinen on niinku... Ja en todellakaan varastanut yhtä pehmoa mun kassiin. Hei! Oh my god. Siis vitsi toi on oikeesti julma. Nyt tulee mun pehmojen esittely. Sitten seuraavaksi vasta tulee ton. Okei, tässä on yksi mun tämmönen pehmo. Tää on nyt jostain kumista, koska toi oli tuo nurkassa, niin mä otan tän. Tämmönen ambioinen. Sitten tämmönen jättimäinen Stitch. Ja mulla on sitten tämmönen nalle. Ja tämmönen pikkunen. Sitten mulla on tämmönen. Ei, kun toi on mun. Siis joo tää. Ja sitten tämä, koska joo siis tää on oikeesti rakastunut tähän. Ja tää nalle on kans mun. Ja nyt tulee Ennin. Eli mulla on tämmönen sammakko. Ja ei mitään muuta. Squishmallow. Jonka se sai jollain, mitä se toivokin. Niin, koska tää on mun lempari Squishmallow. Meillä on siis kasvomaskit tälle illalle. Joo. Tämmöset. Tiklut. Me ei oo ihan varmaa. Me ei olla ihan varmaa, milloin me laitetaan nää. Ja et pitäisikö laittaa tässä videon aikana myös ne? Joo. Joo, eli meillä on tämmöset... Enni siis otti nää. Niiltä mukaan... No mitäs me sit voitais näyttää tässä Sori, videossa? että tää tulee koko ajan teen päälle. Me haetaan meidän herkut ja sitten tullaan takaisin. Joo. Mä esitän nyt meidän herkut. Me otettiin siis 2 pussia näitä, mutta meillä on nyt vaan tää toinen. Joo. Tää on näköjään ovat. Ei kun tää on kai kiinni. Se lopulta mä heitin sen sängylle ja sit Eikö niin joo? mä heitin sen jonnekin tänne nurkkaan. Se on tossa. Eli meillä on tämmösiä. Sitten meillä on 2 pussia juustopalloja, mutta täällä on vaan ekan pussin. Ja nyt voitais lisää sinne vähän noita. Se on ekasta pussista ne loput. Eli joo, tossa on siihen näitä. Eli siis mä nyt esittelen jutun. Eli siis mun pikkuveli antoi luvan, että Enni saa ostaa tän. Ennillä ei ole yhtään Pikachu Pokemon-korttia. Ja tän hinta on € 50 katsottiin. Eli joo. Niin nyt mä kaadan nää loput, koska täällä oli vähän näitä vielä silloin. Vaahtokarppiakin löytyy. Joo. Minivaahtiksia. Joo. Joo. Mitä me sit voidaan näyttää? Meidän pitää aina näyttää jotain. Niin pitää. Ja ennen pitää muistaa, että sen noin tuolla. Joo. Mutta kommentoiko haluatteko joskus mun skincare-videon? Koska mä voin nopea näyttää, mitä mä käytän aina mun skincareissa. En tiedä ihan käytätkö mä tänään. Mutta niin. Ja mä en siis ole vielä maksanut tuosta Pokemon-korttia. Joo, ja toi ottaa siis sen mukaan. Ja Ennillä ei ole mitään skincare-juttuja, mutta mulla on. Eli mulla on näitä. Sitten tää Smoothie Skinin tää rasva. Tai tää. Tollanen. Nyt täältä lentää mun sukat. Heitin äsken melkein meidän sipsipurkkiin. Ja nää on siis näitä. Tämmösiä. Sitten mä käytän näitä. Tai tätä. Ja tässä oli mun päiväsukat. Ketään ei kiinnosta Enni. Sitten tässä on mun tällainen huuli. Tutska. Ja sitten tässä on mun Smoothie Skinin seerumi. Tää on kiinni. Hei! Sä oot lytistänyt saukas. Veljiin. Joo. Pahoittelut. Joo. Mä pistän nää nyt tähän pöydälle. Ja mä siis tein tuolle
päivä Terian maskin. Ja siis mä koitan, kun mulla ei ollut siis ruskea tussia, niin mä vähän testasin sinistä tussia tohon. Joo, ja nyt tässä on Sinistä karvaa. sinistä Vähäsen. karvaa. En tiedä näettekö, mutta tässä on Mä toinen. Mä ajattelin, että mä nukun näillä vaatteilla. Ja Koska näihin housuihin kuuluu siis tää paita. Mutta kun mulla tulee tällä paidalla aina ihan superkuuma, niin joo, niin mä en ehkä Mä haluaisin varastaa tuolta tämmösen ankan. Se kuuluu sellaiseen juttuun. Mä näytän nyt mun Apmau-jutskat. Figuurit siis. Tubettajan. Niin, ja jos joku haluu, niin kommentoikaa, pitäisikö Enniinkin kuvaa tämmönen, kun se saa YouTuben takaisin tai silleen. Joo. Eli tää on ihan ensimmäinen. Mä sain tän mun ihan ekasta. Ja sitten tän mä sain tokasta. Eli mulla on 2. Tää on Kim ja tää on Noi. Joo. Joo. Mut niiden perässä on Cat. Niin. Kim Cat ja Noi Cat. Sitten, nyt me varmaan biletetään. Siirretään hetkeksi nämä herkut tuohon tähän. Joo. Me jatketaan siis näitä syömään. Siksi. Sä haluat kaiken mun omaisuuden. Ja nyt on biletime, mutta miten me sitten tehdään tää? Mitä käy vendileikkiin? Hetkonen, leikitäs nyt ventileikkiä, koska mä vasta nyt tajusin, että me ei voida kuvata, jos mun puhelimella kuvataan tää. Tai siis tehdä sitä. Mutta me voidaan tietysti sitä muuttaa ne valot. Okei, tää itse asiassa tää on Dallas-leikki, mutta vaan Vendillä. Eli tää Dallas-leikki menee niin. Eli jos sä haluat joskus tulla meidän kanssa leikkiä Dallas-leikkiä, niin kukaan muu ei ole meitä paremmin. Eli Dallas-leikki menee niin, me ollaan menty tätä vaan Ennillä. Eli jossain tuolla on kori, sinne pitää koittaa heittää. Vendi, ja tai sitten se, ketä Dallas. on. Sitten Enni tai mä heittää tän aina. Joo. Joo. Ja se, Sitten minne se lentää. Sitten niin vaikka se lentää sit ihan tuohon viereen, niin siitä pitää heittää se. Ja joo, ihan sama mihin se lentää, niin siinä pitää. Joo. Ja voitte leikkiä Ainut joskus juttu, kotonakin. mikä olisi ollut ratkaisu, niin sulla ei varmaan ole Spotifyta. Niin. Ja me ei mitenkään voida tehdä sitä tanssibilettä. Mutta jos te joskus haluatte, niin me voidaan koittaa joskus kuvaa semmoinen video. Koska me ei nyt ihan voida bilettää. Joka näkö kakka. Ja tää näyttää siitä, että jos täältä ottaa nää pois, niin tossa on ilmat taas. Mutta periaatteessa me bilettää näin. Sori, täällä on ihan sairaan pimeä. Niin ja pelkästään Hei, tää ota näkyy. pois. Kattokaa nyt, ei näy. Ei niin. Ja toi ihme nenä, mikä oli siinä äsken. Se oli Enni. Joo, ja toi äskeinen oli Sandra. Joo. Me laitetaan siis kuitenkin kasvomaskit vielä tässä videossa. Joo. Mut se oli ihan hyvä, että me siirrettiin noin meidän naksut. Joo. Ja muuten tää menee ihan just maksuihin. Siis palloihin. Ja ai niin. Mä ehkä taisin unohtaa näyttää tän. Ja tää on kans nytten. Ja tässä on. Mä nyt näytän nimet. Tässä on Vohveli. Ja tässä on Vendi. Mä näytän mun. Eli tässä on Vohveli. Tässä on toi Keksi. Tää on Axolot. Tää on Amppu. Tämä on Rapu. Tää on vaikka Simpukka. Ja tässä on Stitch Junior. ja sitten Tässä on Stitch. ja tässä on Sini Junior. Jos te ihmettelee, mistä Sinistä mä puhun, meidän joukkueella on tällainen aivan samanlainen. Niin tää on nyt vaikka Sini Junior. Tai sen nimi voi olla vaan Stitch. Ja tää on Tää on Stitch ja tää on Stitch Junior. Nyt hyvät nimet. Ja. Siis muistatte, siis kun mä kuvasin sen lahjojen esittelyn, niin te varmaan huomasitte, että näissä kohdissa on jotain eroa. Ja siis kun tää oli siellä paketissa, tää oli muovipussissa ja paketissa. Sieltä oli varmaan näin taitettu sinne tai jotain. Mä en muista miten tää oli taitettu sinne. Vai oli tää niinku tosi oudosti. vaan näin. Niin. Tai tälleen. Niin tää on siitä paketista tai siitä muovipussista. Vähän tämmöstä. Mutta se ei haittaa, koska se on super ihana. Ja tässä on Wendy. Eli mun. Joo, pahoittelut tuossa röytäisestä. Mennäs nyt leikkistä. Leikki. Me hakee joku kori. Onks mun näissä jotain tyhjää? Nää tavarat tulevat tänne. Täällä on esimerkiksi meidän 3. matikan kirja. Tämmönen purkki.
Siellä näettekö? Hei, voit maun täällä. Et sä saa sitä. Mä näytän sitä nyt kameralle. Joo, näytä toi mun. Mä en muista mistä mä oon sen. Eli Sitä voi ruveta tänne. sieltä löytyy joku tämmönen haijuttu. Nyt pidetään vaan mun huoneessa tää. Nyt ei ehkä. Vai avataanko toi ovi? Ei. Okei, koska meillä on jos teen koiraa siellä. Ja mä menen sinne. Ja se lentää sen koiran päälle. Ja se koira syö sen. Ja repii sen kappaleisiin. Ja tappaa mut. Siis toi pelkää meidän koiraista. Se on chihuahua. Ja se aina yrittää puhua. No niin. Mut ja tappaa mut. Voisiko vaikka olla niin, että sinä oot ensin niin kuin heittää sieltä, mihin se lentää. Eli meikän ei nyt ole tutorialia. Saa leikkiä tätä, mutta siihen tarvii korin 2 tyyppiä. Esim. Vaikka joku pikkusisko, pikkueli, isoveli, isosisko, kaveri, täti, äiti. Ja jonkun pehmon tämmöisen squishballsin esimerkiksi. Ja sitten jonkun korin. Sellaisen, mihin on mahdollista heittää se. Meillä on nyt Tällainen koppa. Me tyhjennettiin siis tosta toi. Ja jos se lentää tonne laatikkoon, siellä on rahaa. Eli jos toi lentää tonne laatikkoon, niin en joutuu sieltä sen sitten hakea. Ja heittää sieltä. Mut mä heitän vaan tälleen mun jalkaa päällä, mutta toinen jalka ei. Mut jos se menee jotenkin sängyn alle, niin sit mä kyllä mietin. Ja sitten, niin, okei. Aloitetaan tutoriaalilla. Ja me voidaan ehkä kuvaa vaikka tänään tutoriaali, miten tää leikitään kunnolla. Ellette halua tätä. Mä varmaan ehkä jotenkin kirjoitan tohon vaikka tutorial. Ja sitten, joo, tää on meidän oma keksimä leikki. Joo. Mun mielestä kukaan muu ei oo. Me vaan alettiin leikkiä tätä, mut joo, aloitetaan. Ja eli me keksittiin tän nimeksi talousleikki. Joo, mut tää voi nyt vaikka olla sakuleikki, ei kun vendileikki. Mutta tän leikin nimi on Dallas-leikki. Mä laitan tohon Dallas-leikki tutorial varmaan, jos mä jotenkin muistan. Koska mä varmaan suoraan vaan pistän tän YouTubeen ilman, että mä editoin tai mitään. Koska niin. Mut me saatetaan ehkä kuvaa semmoinen. Niin. Okei, en joutuu heittää tuolta. Melkein tuolta korista. Tai jos se menee sinne koriin, niin mun mielestä... Sitten tuolla on piste. Ja mä saan pisteen, kun mä oon heittänyt sen ohi, kenen pitää pysyä paikallaan. Ja heittää tää mulle. Oh my god! Saiko se pistettä muuten? En, koska sä sais kopin. Mut jos se menee sun ohi, tai koti. Okei, nyt se on tuolla. Me ei nyt näytä kauheasti mihin se lentää, koska sit tää meidän leikki. Jos mä jotenkin pystyn, mä varmaan nopeuttaisin tän. Mut mä en osaa. Paitsi CapCutilla, mut sit mun pitäisi eka laittaa tää video CapCuttiin, tai silleen mä editoin CapCutissa. Sit siinä menee ikuisuus, koska tässä tulee varmaan melkein tunnin kestä. Laitaks tää pausille? Et me voidaan leikkiä. Joo, me pistetään nyt tää hetkeksi paussille ja joo. Mutta jos mun puhelin vaikka sammuu ja niin sit me kuvataan Pars 2 yöpöläspessusta. Nyt me aletaan leikkiä tätä, niin me ei nyt kuvata. Mutta me kuvataan ehkä sit jossain kohtaa. Me varmaan lopetetaan sit, kun jommalla kummalla vaikka 10 pistettä. Joo. Mutta tässä voi mennä aikaa, koska mennään varmaan 5000 miljoonaan pisteeseen aina. Joo. Eli tätä tarkoitettiin, vaikka se lentäisi tohon ihan sen viereen, niin sieltä sitä pitää heittää. Tietysti se heittää sen tonne. Okei, nyt me lopetetaan kuvaaminen. Mä veikkaan, että puolet tästä videosta on sekoilua, koska me ollaan sekoiltu aika paljon jo. Joo. Ette ikinä arvaa, miten mä muuten heitin ton äsken. Eli en joutu heittää tosta välistä. Niin. Sä et oo muuten noudattanut sääntöä. Silloin kun se meni tonne, sä et heittänyt sieltä. Joo, eli mä heitin sen tähän. Joo. Tosi hyvä. Mä menen nyt laittamaan. Mulla on ehkä joku 2 pistettä. Häh? Mulla on ehkä joku 2 pistettä ja Enillä on yli 10. Joo. Me päätettiin siis Enninkaan, että kun Enni menee kohta vessaan, niin me päätettiin Enninkaan, että joo, että Enni varmaan menee nyt vessaan. Joo. Ja sitten, kun Enni on tullut vessasta, me pistetään kasvomaskit, siis me lopetetaan tää video. Ja koska me ehkä sittenkään viititään kuvaa mitään tunnin videoa. Mut joo. Kyllä me kuvataan varmaan jossain vaiheessa lisää. Joo, me kuvataan ainakin shorts-videoita aika paljon. Joo, Enni menee nyt vessaan. Joo. Ja sitten me pistetään kasvomaskit ja sitten niin. Ja sitten me varmaan tehdään sitten. Joskus ehkä mennään nukkumaan vielä. Joo, ja ainakin mä menen. Sillä välin kun mä oon vessassa, niin et saa sillä välin syödä kaikki juustopalloja.
No, meillä on vielä 1 pussi siellä. Niin, mutta silti sä voit vaan syödä kaikki. Hei. Freedom. Miten mä voin laittaa nää piiloon? Sinä et ota niitä sinne vessaan. En ota. Ota. En ota. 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 Pois tieltä. Mä testaan, että meneekö tämä tänne näin. Tai jos se olisi mennyt tälleen, niin mä olisin voinut laittaa tän näin. Ja sitten ne just maksat sinne sisälle. Ja sit sä et ois saanut niitä. Oho. Auton selkä. Hei, kun toi video on päällä. Ei herra jumala. Me tarkistetaan, mitä tuossa on tapahtunut sillä välin, kun tuo video oli koko ajan päällä. Niin me prullataan, jos vahingossa näkyy jotain. Joo, sori. Toi sana pitää oikeasti. Joo. Ja muut me biletetään vielä tänään, mutta siitä mä en kuvata. Nyt kasvomaski aika. Joo. Me mennään varmaan vessaan laittaa ne kasvomaski. Vai mitä? Hei. Mikä ihmeen robotti sä oot. Joo, me mennään nyt vessaan pistää ne kasvomaskit. Vai mitä? Joo. Nyt mennään pistää kasvomaskit. Nyt mennään pistää ne kasvomaskit. Joo, mä sanoin varmaan 5 kertaa tuohon mun kasvomaskit. Eli täällä me siis oltiin puistossa. Joo, mä koitan olla vähän hiljaa, koska mun äiti käski. Tästä tulee näyttää. Niin, tämmönen mä neljä. kokeen muuten metronan itselleni. Ja sit samalla katon, onks täällä Ennillä. Koska... Joo, Enni, tarvitko sä? En minä tiedä. Päätä tarvitko. Joo, vaikka, joo. Sit mun pitää etsiä. Meillä pitäisi olla 2 niitä, koska mä näyttää 2. Joo, niin mä aloin etsimään. Mä katson. Tuolla. Niin. Mulla on tää. Kai. Laitkaa sitä sun. No kun sit mulla ei oo. Niin, mutta Kun mä tarvisin. jos sä löydät toisen, niin mä käytän sitä sun. Joo, koska muuten mä käytän, koska mulla ei oo tukkia. Niin, sä voit laittaa sen kiinni. Laitetaan tää video nyt hetkeksi pausille. Joo, mä varmaan laitan itekin. Joo, mä sitten päätän konkiin. Koska joo. Joo, tuli just viesti. Okei, ihan sama. Tuossa on se napa. Hei. Toi prullataan. Itekin satan siellä. Joo, sori. Mitä mä olen kamerassa? Joo, tässä on kasvomaskit. Me pidetään näitä varmaan 10-15 minuuttia. Mistä on auki? Koska mä avasin. Tää on sit sun, hei. Joo, sori. Tää on vähän random oikeesti. Tää menee auki. Tää ei mene auki. Au. Ennen oli just silleen, että tää ei mene auki. Itse tää ei auki. Okei, nähdään kun mä... No, menen naamalla vaikka. Kuvataan nyt. Mä kuvaan nyt, kun me laitetaan nää. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon laitettu nää. Tuon kasvomaski tippu lattialle. Ja sitten mä lopetan tän, kun me aletaan nyt pitää näitä. Ja sitten mä kuvaan sit, kun me ollaan vaikka pidetty 10-5 minuuttia vaikka. Ja naurattaa nyt joku oikeesti. Varmaan se, kun mun kasvomaski vaan tippuu lattialle. Joo. Tai sitten mua naurattaa tää. Katso, näyttää niin hassulta. Oisit ottanut niitä sun joulusia, hei. En. En. Meillä pitää olla samanlaisessa. Joo. Me ei kyllä ikinä varmaan melkein olla käytetty kasvomaskeja, kun me ollaan ennen ollut. Mutta jokaisen tyttöyökyläilyyn Joo, eli mä laitan nyt edes kerran kasvomaski. Toi tuli äsken mulle eteen. Ei! Tää mun nenäjuttu jäi tähän päälle. Kato. Niin mua naurattaa varmaan tämä. Hyi, yök. Mitä yök? Se meni mun nenää sisälle.
Mut kato. Mä remin täällä halki. Miten sä tän edes revit auki? Siitä. Otin sen vaan siitä keskeltä. Tälleen pyötä. Joo, mutta kattokaa mitä tapahtuu maskille. Mitä? Miksi sun naama on näin pieni? Miksi sun tää nenä on näin? No kun se tulee mun nenän sisälle. Ei. Koska kato. Ota. Ei. Se menee mun... Tolleen. Eli me ei naurattaa Joo, muuten mä ehkä vaihdan mun kasvomaskin kohta, hei. Miksi? Koska mun kasvomaski meni vähän. Kasvomaskin meni päin kyllyä. Kattokaa niin. Miten me käytetään ne myös ne sun kasvomaskin? Joo, me käytetään nekin sitten. Ihan oikeesti käytetään. Huomenna aamulla. Mitä? Käytetään huomenna aamulla ne kasvomaski. No, mutta kattokaa miten mun maski tapahtuu. Hyi, hiuskattiin. Ja mun maski näyttää täältä. Ei ihan kauhealta, koska tää on kuuluu aloittaa. Noin. Sitten... Joo, sori. No, ehkä on tekoillaan koko ajan. Meidän piti pitää näitä vähän aikaa ja sit lopettaa video heti. Hän menee mun nenän sisällä. Mistä vähän minäkin. Okei, mä joudun pitää tätä näin. Ja sä pidät tätä. Missä sulla nää on? Onko se täällä? Onko? Mitkä? Ne, kun sä katkasit tästä. Niin. Mä en ikinä katkaise niitä. Miksi? Siksi. Mut nyt tuli vähän pakko kyllä. Koska ne menee sun suun eteen. Näin olla. Koska me ei kyllä todellakaan kuvata tätä 10 minuuttia enää tätä yksikään. Me lopetetaan tää sit kun me otetaan. Me ollaan pidetty näitä joku... Jos tässä oli 17 minaa, kun me laitettiin nää. Me ollaan pidetty 5 minaa. Niin. Ja me pidetään 10 minuuttia näitä. Ei vaan meidän pitää vielä 10 minuuttia näitä. Ei me ollaan pidetty 15. Kato. Ota. Haluatteko se aamulla morning routine? Haluatteko? Please sanokaa, että haluatte. Likitkää videosta. Koitan saada 2 likeä tälle videolle. Eikö tuonne kuulostakin siltä, että mä oon silleen rokki 2 likeä videolle? Tai vaihdaa 2 likeä oikeasti. Mun kädet näyttää täältä. Koska tässä on tätä limaa. Limalellää. Eli sulla housuissa. Joo, se on, mulla on aina tämmösiä. Joo. Ja täällä on vielä limaa. Täällä Limaa. sisällä. Shh, meidän on hiljempaa. Mun äiti tulee kohta. Okei. Joo, mutta kattokaa. Kattokaa mun vs. Ennin. Mä laitan nää limat tähän mun naamalle. Nyt mä oon tähän ne limat. Laita tätä nyt vähän ylemmäs. Siihen suun alle näin. Ota, anna niin. Noin. Mä otan siihen vaikka limalöllä. Noin. Älä nyt koske siellä. Hyi, oikees mun korvaat. Kumpi on mun? Tämä. Tämä Mulla oli ehjempi. on minun. Tää on ehjempi. Mä otan tän paremmin käteen. Luvutaan nenä. Minun takia. Niin. Nyt me ollaan pidetty 7 minaa. Eli vielä 3 minaa.
Varmaan. Joo, paitsi kauan pidetään näitä. 15 minuuttia varmaan. Elikkä me ollaan vessassa 15 minuuttia. Niin 9.12. Okei. Voi pitää rullaa toi sana. No en mä edes osaa. Rullaa. Joo, mutta ne on aina tämmösiä sekoloit. Kattokaa tytte. Kattokaa taas mun maskiin. Huomenna aamulla tulee morning routine ja minä käytän minun Mickey Mouse kasvomaskini, jota minä olen odottanut. Se minä laitan Sanran koiramaskin. Joo, minä sain syntelahjaksi. Syntilahjaksi. Syntymislahjaksi. Mähän on syntynyt silloin. Mä synnyin 16. joulukuuta. Toi syntyi aprillipäivänä. Ei, kun siis aprillikuussa. Huhtikuussa. Niin huhtikuun toinen päivä. Niin, eli aprilli-huhtikuu. Oot, anna käsin. Eikö minä avaan tämän? Minä voin auttaa sinua, koska jos sä autat mua sillä, että sä puristit täältä näin. Ei, kun sinä nyt. Mä tarviin sitä geeliä. Niin, mä puristan ne geelit sulle sieltä. Mä osaan. Ai tehdä näin itse. Silleen ne tulee sun kädelle. Mitä tälleen? Se mä olen sinä lapuari. Lapuari rampe. Ja sit napapaita. Teet säkin tälleen. Mut joo, kattokaa. Kun tuli mun käden tänne. Okei. Nyt tää on vähän paremman näköinen. Voinko sä ottaa sen kohta pois? Kauan on ollut? Hyvä on kohta vielä. Kauan on ollut meillä? No nyt on ollut ehkä 10 minuuttia kai. Joo, ne on ollut nyt 10 minuuttia. Mut pidetäänkö näitä 15 minuuttia vai 10 minuuttia? En mä tiedä. Eli sit kun on puoli tuntia ja 2 minuuttia, niin me ollaan pidetty 10 minuuttia. Ai puoli tuntia? Eikö siis? Vartti ollaan sit pidetty sen jälkeen. Okei, me nyt kuvataan tää koko aika, koska... Joo. Me ei jaksa laittaa pausille. Koska nää on niin eeppisiä nämä meidän sekoilut. Niin on. Pistä liikevideoille, jos me ollaan hulluja. Joo. Ja kertokaa miksi. Me ollaan hulluja. Johtuuko se näistä meidän kasvomaskeista? Aamulla me Jaa, laitetaan sulla meidän... on tossa joku teippi. Häh? Tuolla on tässä joku teippi. Arvo on ollut koko ajan. Joo. Siitä asti kun me oltiin suihkussa. Tää paita ei ollut mulla vielä, ennen kuin me mentiin suihkuun. Me pistetään hetkeksi pausille ja nyt me varmaan otetaan nämä pois. Nyt me otetaan nämä pois. Tuosta kuuluu. Sitten vielä putsataan täällä meidän naama. Ja sitten me lopetaan tää video. Nyt on viimeiset ajat. Nyt me mennään nukkumaan. Vai mitä? Koska me ollaan aika väsyneitä. Eli nyt me mennään nukkumaan. Ja joo. Missä mun tyyny on? Tässä. Joo, me siis mennään nyt nukkumaan. Ja joo. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Mutta nähdään vasta. Ota. Osaisinpa tehdä semmonen huomiseen. Okei. Pistään tää peitto päälle. Ja sitten me aletaan nyt nukkumaan. Ja joo. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti saadaan paljon liikeitä tälle videolle. Niin. Koska... Joo. Tää on kummitus. Se kertoo nyt kautta. Joo. Me varmaan nyt tehdään jotain. Joo. Mennään nukkumaan. Ja se ois. Heippa. Saatko sä voit vaikka olla? Sä voit vaikka tehdä sen. Heippa! Uudestaan. Heippa! Älä laita sitä ihan siihen. Heippa! Me valvotaan vielä aika myöhään ja ei mennä nukkumaan. Niin. Mut joo. Heippa!